Lok 10. Andika förvan budikahestar 2000 120 meter strågna nummer 6 Van Huran och 8 Ashley Mann. Lähtö hyväksytään vahvasti avaa 4 Mai Paris, johtava numero 1 Win Miracle rinnalle ja saman tien hakemaan kärkipaikkaa, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen. Ja 4 Mai Paris hakee johtopaikan 1 Win Miracle johtavan kantaan. 7 Legend Joyride lähtenyt myös hyvin liikkeelle, tulee toista rataa ensimmäisenä. Ja 5 Krassulla Ovaatta pääsee puikkaamaan kolmanteen sisälle, se rinnalta laukkaa 7 Legend Joyride. 4 sisällä on 2 Shot Destroyer. Mennään ensimmäistä kertaa takasuoraan. 3 Bismarck Hammer etenee toista rataa kohti kärkihevossa. Samasta nostaa 1 Win Miracle johtava rinnalle ja hakemaan kärkipaikkaa. Avauspuolikas mennään aikaan 21.0. Värikäs avaus tähän 10. lähteen ja 1 Win Miracle kärkeen, kun 1,5 kerrosta matkaa maaliin. 3 Bismarck Hammer jää taivaltamaan toista rataa ensimmäiseksi. 4 Mai Paris on johtavan takana. Sitten tulee 5 Krassula Ovatta. Ja tulee nyt 4. sisärataan, kun 3 Bismarck Hammer pääsee laskeutumaan sen eteen. 2 Shot Destroyer toista rataa ensimmäisenä, sen takana puolestaan 11 Queen of Pirates. Nyt nostaa 3 Bismarck Hammer uudemman kerran toiselle radalle ja näin sen takaa saa selän 2 Shot Destroyer ja 3. ulkona 11 Queen of Pirates. 4. sisällä puolestaan 10 New Grove United, etusuoraan tullaan ja 1000 metriä 20,519 toinen puolikas kärissä jatkaa 1 Win Miracle, 1 Bismarck Hammer on johtava rinnalla, toinen pari 4 Mai Paris, 2 Shots Destroyer, 3. pari 5 Krassula Ovatta, 11 Queen of Pirates, jota seuraa toista rataa 7 Legend Joyride. Tallikaarteesta on 800 metriä matkaa maaliin, 4. sisällä 10 New Grove United ja sisärataa viimeisenä 9 Moons Jackpot. Nyt 3 Bismarck Hammer antaa painetta numerolla 1 Win Miracle, kun kaadutaan viimeistä kertaa takasuoralle. Win Miracle yrittää vastata, mutta ei mahda mitään, kun 3 Bismarck Hammer hakee kärkipaikan. Sen nimin 3. puolikas aikaan 18,5. 4 Mai Paris on päässyt nostamaan toiselle, mutta kärjessä pitää hyvää vauhtia. Numero 3 Bismarck Hammer, sen tuntumassa sisärataa 1 Win Miracle, mutta sillä ei ole otetta kärkihevoseen. Toista rataa 4 Mai Paris Win Miraclein rinnalle ja sen tuntumaan on edennyt 11 Queen of Pirates, mutta kärjessä pitää hyvää vauhtia 3 Bismarck Hammery. Se on karannut parinkymmenen metrin etumatkalle numeroon 1 Win Miracle. 7 Legend Joyride etenee sisärataa pitkin kolmantena ja ulkoa 11 Queen of Pirates, mutta loppusuoralla 3 Bismarck Hammery tyylittele on karannut muilta maisemiin. On ylivoimainen illan 10. lähtöön päätökseen. Hienoa esitystä tekee Bismarck Hammery. Sitten kaukaa takaa 11 Queen of Pirates kakkoseksi ja 7 Legend Joyride kolmanneksi, mutta tämä on näytöstä 3 Bismarck Hammery. Viimeiset 500 metriä 15,0. Ja näin saatiin päätöksen Vermon keskiviikkoiset Toto 64 ravit. Vermon ravirata kiittää kaikkia paikalla olleita sekä sähköisten medioiden kautta raveja seuranneita seurastajia. Kaikille oikein hyvää keskiviikkoillan jatkoa. Ensi keskiviikkona jälleen jatketaan Toto 64 ravella kello 18 alkaen. Ja sieltä
loppusuoran alun kautta on voittajaesittelyyn saapumassa. Kymmenen lähdön näytöstyyliin voittanut 3 Bismarck Camry. Olli Koivunen on ohjaksissa tällä Bismarck Camrylla. Harri Koivunen valmentaa talli. Hiihtoliito Valkeakoskelta omistaa. Istomakitulokas on hevosen kasvattaja ja hoitaja on Terri Lehtonen. Lämpimät onnittelut, voitto tulee uudella hienolla ja ennätysajalla 17,7. Ja näin 3 Bismarck Camry Olli Koivunen voittajaesittelystä kohti tallialuetta ja kohti uusia saavutuksia. Hieno ylivoimainen voitto Vermosta plakkarissaan. Vielä kerran lämpimät onnittelut. Ja tässä tuloksia. 9. lähdöstä voittaja numero 5 Ian Boko 16.3. Toisena 4 San Jose Shark 16.4. 3.7 Granite 16.6. 4.8 Explosive Elvis 16.7. 5.9 Estelle Nordique 16.7. 6.11 Scotland Yard 16.8. 7.10 Our Hope 17.1. Ja 8.12 An André 17,2 tässä rahoille sijoittuneet. Resultaat lop nie, lopetvansa numero 5 Ian Boko, sexton 3. Tuo numero 4 San Jose Shark, sexton 4. Oktrea numero 7 Granite, sexton ok 6.